No niin, siis Muvek tästä taas tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa tosiaan Farming Simulator 22, osa 4, Kuuselaa ja Maken kanssa. Ja tässä videossa puunajoa. Oikein mukavia videon katseluhetkiä ja kiitoksia Datatronic. Te voitte kiittää Datatronicia vierailemalla alla olevasta linkistä kuvauksesta. Kiitos ja nyt videon pariin. Sen mitä saadaan ja näinpä. Oho, siinä on vähän pidempi. Upsis! Tää vähän. Tää oli sillä lailla hassu, että tää voi käyttää niinku tästä. Tästä sitten ja tuotosta noin ja mitenhän nää nyt toimii. Avaat tässä hytissä ja siirtää sua. Älä. Okei, se on vähän lähemmäs. Noiltakaa siitä. Joo. Eikö niin tosta toimi toi kouna tolle? Mistä sitä pyörii? Save controls. Niin. Jees. Voi alkaa lyytipoika kirjoittamaan. Pääsee Moveksi handlaa yhdellä joikkarilla tätä. Tosiaan tää ei oo oikeesti olisi mikään turvallinen paikka tehdä. Eikä. Tässä tota, missä tää istuu toi itse. Kuski niinku, mutta... No! On vähän pitkä tämä. Vähän pitkä, tää pätkästä. Ota mä ensin siinä tämän tänne. No, tämä ei liikaa. Älä ittees ottaa lyö sillä puun. Niin. Pätkäsen vaan. No sä voit laittaa sen kärryn, se on sen verran pieni, että sit se riittää. Meidän yletykkiössä saa kotaa ja raktoria vähän. Saatko se? Osaatko se? Mä en tiedä mitenkä sulla se lumberjack modi, kun se niinku vähän, se et sä muutenkin se sun liikuttaminen alkoi. No toi multiplayer tekee niin totisen tosta pitää niin. Se voi olla jo, että... Se tolleen tärisee. Niin, vaikka mä niinku vaan mitkään. Hyvän näköistä. Ja siinä. Tässä alas. Sieltä kiinni. Onko se vähän pitkä? Jotenkin taitaa olla jo vähän. No jos on tästä poikki. Niin, voithan sen siinäkin pistää ja poikki niin turhaan. No poikki tästä jo. Joo, mä laitan tänne. Ai se on joo, jo. Ah. Oh, ei oo tämä. Se on syyssäkään se laita. Joo. Joo, ei vielä tämä kuvakulma ja... Ah! On vähän vikkelä liikkeessä. Ajatko tää niin sanotusti sisäkuvakulmasta?
Niin, pystyköhän tätä muuten siitä vai eri konsolilla siitä lähellä? Mä pelaan nyt Third Person. Sieltä mä nyt en edes näkisi tänne ihan. Mutta onko täällä siis? Kyllä on tullutko vaan. Oota. Joo, ikkari putos. Noin, G. No niin, tässä on ylempänä. Yes. Siinä. Olen liian lähellä tätä puhua. Joi. Pakin se. Hyvä. Mitä tassu tuolla se lappu, niin lähtee. Niin, no. Sehän menee, se ei kyllä jää kyselemään. Vasta, mitäs tää on vieläkin näin pitkä? Oi. Asti tänne vähän, niin mä aloin vähän päästä pohjoittaa sun otsikkoon. Siinä. Oliko se poikki? En mä tiedä. Mä voin tulla hakemaan. Tai itseasiassa mä voin laittaa sen vaan käsiksi. Joo, mutta ainakin tässä. Ohjaatko sä tätä? Mäkin pystyn ohjaamaan sitä. Mä oikein. Eiks tää ole vähän kaukana? Joo, on. Mutta näköjään mäkin pystytään tämän tätä Disneyn katsoja. Pystyn kriepaan. Hei, mitä hittoa? Aha! Mulla on valittuna... Tuli määrä. Tehi vähän tien kaukana. No. Onks siihen läpitse? Siellä on vähän ylipitkä. Otta pikku... Paikkasepas sieltä. Eikö sen pitäis olla sieltä, mutta siitä jostain mistä ne muuttuu. No. Oota, mä laitan tämän ensin. Siihen. Päästäänkö siihen? Päästä. Mitä? Alkaa vissiin kärryilee vähän täynnä. Mä en löysty jo. Keellä ja noin, aja vaan eteenpäin. Ala auto vai? Siinä oikein. Tää mua kerit. Minä! Oli laskee tassuja. Eikö mun... Sulla pitää olla se valittuna G-llä se niinku kärry kakkonen. Sitten se toimii hiidellä niinku. Kärry kakkonen. Joo. Näköjään. Niin, jos sä haluat ohjata niitä tassuja sitten. No niin. Se tassuja, et sä sitten. Nyt on meillä on oikein urakkayhdistelmä tässä. Urakkamiehet urakalla täällä. Oho. Ei porukalla, vaan urakalla. Tai no nyt on niin. nyt on porukalla. Eikä urakas. Koska me tehdään yhdellä koneella kaksi äijää, niin tää on porukalla eikä urakalla. Tää on porukka homma. Oho. Siitä kuule. Vähän kysellään tällä kärryllä kyllä. Kohta liinat. Niin on tullut! Joo, nyt ei sovi päästä linjaan. Mennäänkö viemään nämä? Nosta jalat. Se on tässä, kun ei tässä ole passengermoni. Mutta sun pitää kääntää se ais. Suora. Mä oon matkustajana tässä. Matkustaja kyllä. Viepäs meidän Pekan puuverstaan. Pidä kiinni. Mä pidän. Kaksin käsi. Onneksi ne on turvaa. Kaksin käsi on mitä pikkepukuista kiinni. No mulla on tällaiset valtion suojaava. Ajovalot päällä ja... Kyllä, paljon turvallisempaa täällä. Vähän varmasti.
Hidasta, hidasta. Hidasta, okei. Tässä löytyy. Tää on muutenkin raju. Tää on muutenkin rajua olla täällä kyydissä, että sä vedät tuota siltaa. Sä oot hiljenne, hiljenne, hiljenne. Mikä senä on ammuttu? Ei kai. No, aika pieniä taitaa olla. Mä en voisin ottaa tällä vähän puista kiinni. Mua pelottaa. Silleen aukisit liinaa ja mä lastaan tätä kuormaa tiputtelen pikkuhiljaa kuormaa tyhjä kuin perillä. Jaha, sitä aisa ohjelmat varoin. Tääkin jumppaa siitä, kun kääntää aisaa. Mä vähän joudut siltä kyselemään jopa tämmönen pikkukärmi. Renkaat on vähän kotona. Kyllä. Mennään vähän Pekan puuverstas vai mikä. Kalle valinta ja Kalle mylly. Pekan puutavara. No niin mihinkään tätä, mihinkään me saatais tämän. Mun mielestä täällä ei oo trikkereitä meillä. Ai meni. Oho! Oho! Ei tossa sitten. Se pitäis olla, sehän pitäis olla joku semmonen huutomerkki, minne painetaan sitten niinku R:ää ja sillai. Se voi olla, että meidän pitää ostaa ne paikat. Me joudutaan odottaa FinFarmingsin kommenttia asiaan. Mitenkä voidaan myydä meidän tuotteitamme. Nämä meidän tuotteet on todella laadukkaita ja hyviä. Pitäis tätä peruuttaa tonne valittuun. Mitähän siis me vaan tohon lautatavaroitten, tohon noitten lauteen viereen vaan lastataan tää kuormitus. No, pyydän tätä ensin niinku silleen siististi. Siististi ja siististi. Haluatko se tee luunampi pois siitä? Tää on aika hyvä. On se Kesla, mun mielestä tästä huonosti toimii. Mulla on, että sulla jotain koodaa auki ja puu vaan pysyy siinä. Joo, niin kuin mullakin näkyy, että se koura meni silleen, että tyttiin. Tähän se valee siistiä. Siistiä siistiä mun. Pino jo vaan alkutekijöiksi, niin siitä ei hyvä enää tuu. No, voi just tulla. Tää koura niinku pitääkin näistä puista kiinni, että ne niinku sillä lailla pysyy vaikka tätä kuinka heiluttaa. Kun se keslataan, ne ei vaan pysy siinä. Paska pieni. Joo, ihan se. Makin. Se on käytännössä ruuta vähän tänne päälle. Näitty puutavara vaan siihen samaan. Samaan paikkaan. Niin on. Pekka saa siitä ite lastata. Voi vaan. Just kun oli puhetta siitä, että tästä pysyy puut ja siinä ei. Ei. No, sinne kestos on tosiaan jotenkin siinä liian iso se koura. No, vaikka niinku näin paljon runnoa, niin yllättävän hyvin pysyi. Yllättävän hyvin. En tiedä miten se tenho oli. Silleen ei toiminut vissiin mikään. Ei mulla valittavissa tästä. Kuskissa tietysti on jotain vikaa, mutta... Mitä tilanteessa? Voi miina, emme tiedä. Jouluna. Hop! Joo, se on vähän... Vähän tajuton!
painaa niin samperisti tämä. Hassa, jos jotte teet tollaista trikkiä. Make! Ne alat maa. Nehän on maassa. Ne ei ollu maassa. Ha? Sitäkö sekin? Öp! Mitä? Niin joo, tässä olisi pystynyt tätäkin kuvakulmaa. Tämähän on cool. Tällä vedetään seuraava kuorma. Tätä pitäisi vetää. Mutta olisi kiva tehdä kyllä välillä muutakin kulmaa ja kellokin on vaikka ja mitä. Kello on näin ja mä oon näin ja... Tää olit nopea. Hää? Tää olit nopea. Joo. Haluatko sä ajaa? Niin, voin mä ajaakin tietysti välillä. Ei se väliä. Niin, et sä hyppäät tuohon. Hyppääpä siihen, niin hyppääpä kun Aisalle, niin lähdetään kuule menee. Vaan. No tää. Sitten voi. Oi, tää kääntyy. Mä pystyn, että tää kääntyy tosi huonosti. Tää on kankea raktori, tällä ei kylmämään kannata. Jaa, mä menin väärään vaikka. No, esitellään Kallen valinta. Esitellään Kallen mylly. Mä kattelen täällä. Sä katsot siitä ja mennään välillä vähän myllylle. Laitaan sitä täältä läpi mahtuu ja mahtuu just. No te ette, en tiedä. Se voi olla tuohon saa myytyä viljaa, voi olla että ei saa, kun niitä hintojakaan ei tuolla näy tuolta. Kun menee Eskillä ja sitten täältä menee toi, eikä ku toi, mihin on nää niinku hinnat. Niin täältä ei oo buying, ei oo missään. Se on tuo Multifruit Buying Station, niin sieltä niinku meille myydään tuolla. No, sinne hakee, siellä olisi vielä pari kuormaa tehtä, kyllä tässä yllättävän kauan menee näissä kuuhommissa. No, en tiedä pitääkö timelapset.
get it right. Trying to find some balance in my life. I never really put up a fight. And now I'm losing sleep. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Wish that someone could say it'll all be okay. Just listen to me as I say. Listen to me as I Timelapreltu on, oli tässä hauskaa. Vähän pieniä mutkia. Ajappa siitä, koitapa rajaa pois, katsotaanko ketään kasaleviä. Varovasti. Oi oi, aja luja nyt! Ota, mä pidän tästäkin. Oot siinä. Mä oon tässä. Mä päästän hitaan. Ei käynyt paastikkaan. No. Aivan. No. Eipä kyytiin. Oikein komea kasa. Loppupeleissä yllättävän komea ottaa huomioon, ketkä vetikin. Yhden rauhan. Eli siitä vasemmin. Me kummat kyllä on vedetty tästä. Tää on hauskaa, kun tota... Tää on huomioon mieleen. Sitten sitä ohjataan. Mutta... Tää aisi. Niin, kun tässä voi kummatkin ohjata näitä, niin hauskaa, toinen voi olla vaan kopissa ja toinen voi olla tällaisesta. Kuitenkin se joku kopissa, niin sekin voi olla. Ne edut ja alat. Tämä voisi tehdä vaikka tällä lailla. Niin, vaikka tällä lailla. Ottaa muuten vastaan, kun pitää tavata ne. Mitä nyt heilua? Ottaa muuten vastaan. Ottaako vastaan? Mä en huomaa eikä kuule mitään. No nyt ei kaadu niin helposti. Ja vähän vissiin noin jalat jarrutkin. Mitä? Jät vähän. Otti jalka kiinni. On muuten kovaa tekoa tällainen Andersonin kärry. Tämmösen kun sais itellen. Voi ajella vaikka jalat maassa. Tosin eipä täällä mene mikään mukaan rikkeet. Jossa kävi vielä pieni mukkelit matkut. Oi voi tosiaan. Oi voi. Nyt on puusommat tehty pitkäksi ajan. Sitten mä menen pomppeleena tähän. Mennään takaisin tonne Nisansin kotiin. Ja... Ainakaan täältä Kuuselasta ei ole tulossa heti puuhommia. Että meillä olisi tosiaan lietteen ajoa vielä on. Meillä on kyntöä. Meillä on limen ajoa, niin tämä voi muuten tämän leasingvehkeen palauttaa. Tiedänkö me tehdään sille semmonen, että se kuule hävitetään. Cool when it's in use. Pitäis ottaa kyydistä sitten. On se irti. No nyt se on irti, niin... Noni. Ei saanut temppuilkaa sillä lailla. Oota Make, oota. Mä oon testannut yhden jutun. Oh. Aika hieno temppu Make. Ehkä oli. Yritikö? Mä olin semmonen... Pitää videon loppuun saada tommonen kevyt
takaperin kuin pörkii kädeutsilla. Mutta me kiitetään tämän videon osalta. Kiitoksia, kun katsoitte tämän videon. Nähdään ensi videossa, missäkin nähdäänkään. Se olisi moikka, moi, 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 piu, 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 piu. Ja seuraavissa osissa sitten limenlevitystä, lietteenlevitystä ja kyntämistä, niin kuin tästä kuusella mapista.